on pakko korjata tää tie. Tervetuloa ensimmäisen videon pariin. Tässä ollaan aivan umpikorvessa leirinuotion ääressä. Tässä tehdään ekaa Farming Simulator videota ja tässä olisi tarkoituksena ihan ensimmäisenä aloittaa videosarja, jossa ostan maan ja alan siitä sitten väsäämään kulta imperiumia itselleni. Eli kullankaivuuta on tiedossa hyvinkin paljon. Ei lähdetä ihan perinteiseen maatalousmeininkiin, vaan tarkoituksena olisi maansiirtohommat ja sit jos me löydettäisiin vähän kultaa. Mulla on vähän modeja tässä ladattuna, 100 kappaletta, enemmän ja vähemmän kaikkea hyödyllistä ja vähemmän hyödyllistä. Joo, pitemmittä puhetta lähdetään meneen. Mulla vissiin oli auto jossain täällä. Täältä löytyi tämmönen pirun komea pikappi. International. International. Vähän valoja päälle, niin nähdään jotain. Aivan keskellä korpea. Joo, rahaa olisi ihan vähän vajaa parikin tuhatta. Me ollaan otettu aika roima laina. Meillä on 1 000 000 verran lainaa ja meillä on noin vähän rahaa. Tässä on semmonen homma käynyt, että me omistamme jo maan, minne olemme juuri matkalla. Olen siis ostanut itselleni jo maaplänttiä tuolta vähän pohjoisemmasta, jonne olemme matkalla parhaimmillaan. Siellä on kuulemma ollut joskus jonkinlainen kultakaivos, joka on sitten hylätty ja se myytiin suhteellisen huokeaan hintaan. Tommoseen ihan vähän vajaa miljoonaa rahaa. Mun käsityksen mukaan me aletaan sinne pikkuhiljaa saapumaan. Jotain valoja näkyy, että onkohan siellä joku jättänyt sähköt päälle. Jaha, täällä näkyykin jo jotain kalustoa. Joo, kyllä jätetty ihan lojumaan tuohon luonnon armoille. Täällä jotain rakennustakin näköjään. No niin, saavutaan. Do not enter. Onpas lupaavaa. Ja. Hyvältä näyttää. Tää on joku jättänyt sähköt päälle. Kukahan nää maksaa? No varmaan meikäläinen, kun minä tämän paikan nykyään omistan. Johos. Täällä on vähän kullankaivua ja kullan huuhdontavälineistöä ja polttoainesäiliöä. Onkohan siellä mitään? Tyhjä. Ei tietenkään oo. No se sulatuspönttö löytyy. Onkohan tuolla mitään? Tuolla palaa valo, niin käydään kattoo. On kyllä karuun kuntoon jätetty kaikki lojuun. Jaha, täältä löytyy joku. Oho. Caterpillaria jätetty tänne. Täällä on vähän jotain kaivettukin ja kultavarasto. No sekin on tyhjillään tietysti. Jaha. Siitä on alkanut kasvaa nurmikko läpi.
Tää mua kiinnostaa tää. Täälläkin on toinen caterpillari tänne on. Lähteeköhän mikään näistä käymään, se on mielenkiintoinen. Pääsee kokeilemaan. Nyt pitäis löytää jotain suojaa. Kello on 10:01 ja täällä sataa vettä aivan tuhottomasti. Täällä oli myynti-ilmoituksen mukaan joku maatalo jossain, mutta se oli ilmeisesti vähän syrjemmässä metsässä. Niin missähän se täällä on? Katsotaan vähän karttaa. Se on niinku tuolla. No joo, on kyllä sitten oikeasti mettässä, jos se tänne on laitettu. Jos me löydetään se, niin... Jaha. Täällä. Tännekin tulee sähkö sentään, kun on pihavalot päällä. Joo, tosiaan... Teno on löydetty. Nukutaan yö yli ja katsotaan aamulla, mitä tuolla hylätyssä kultakaivoksessa nyt sit kaikkea on. No niin, huomenta. Kello on 8 aamulla ja aamukahvit on nautittu. Lähdetään kattoon meidän uutta operaation päämajaa. Juman kautta kun on kovainen tikka täällä jossain. Missä mun tussari on. Lähtee tikka, meinaa ihan just menee. Jaha. Tohon ei auta pudota, toi täytyy jollain tavalla varmaan merkata, kun putoo sinne aivan varmasti. Joo, elikkä tää oli kuunahullontavälineistöä. Se varmaan jollain tavalla toimii. Aggregaatti. No siinä ei tietenkään polttoainetta. Täällä on pelkkää romua. No tossa ei oo mitään, sinne vaan tulet ja kultaa sulattamaan. Lähteeköhän se meidän caterpillari käymään? Käydään kattoon toi ensin. Jos nää lähtee käymään, niin se on jo aika puolivoittoa. Tää oli tosiaan tää pieni pikkupillari täällä. Täällä näin. Yllättävän hyvässä kunnossa, jos se on tänne jätetty vaan lojumaa. Kokeillaan. Juman kautta se lähti käymään. Liikkuuks tää? Ui. Vähän siistiä. Saadaankohan me tehtyä tälle mitään? Hydrauliikka toimii ihan hyvin. Ui. Sehän toimii. Voimaahan tässä on pienessä kylässä. Ihan kovaa tää maa. Lähtisiköhän tosta? Tää ihan kunnon... Oh niin, nyt lähti vetää. Joo. Tämähän onkin hyvä vähi. Yes. Se pelaa hyvin. Onko meillä siellä polttoainetta? No, melkein täynnä. Tarvii polttoainetta hommata heti. Tai entäs tää? Mitähän... Kuinkahan paljon tässä on kultaa seassa tässä hiekassa? Tää on vähän tämmönen isompi vekotin tämä. Hei, tääkin toimii. Onpa siistiä.
Ui, nyt mä ajan tätä jyrkänteeltä alas. Se on hyvän kokoinen vekotin tääkin. Olen tässä miettinyt, että millähän me saatais lastattua tähän. Meillä ei ole minkäännäköistä pyöräkuormaa, että me saatais lastattua tätä kiveä tohon kyytiin, saati sitten kaivinkonet. Meidän täytyy vähän vissiin hommata rahaa meille. Mitähän tuolla? Käydäänpä tuolla katsomassa vielä. Oho. Täällähän on oikein kunnon tämmönen kivikaivos. Mitähän kiveä tää on? Pääseekö täältä alas josta? No en uskalla kyllä tuolla. Tuolla menee tie. No mitä mä oon tätä huomannut, jos tää talo näkyy tosta. Niin no, mä tulin tänne keskellä yötä, niin ei mikään ihme. Onkohan tää jonkinnäköistä kalkkikiveä tää? Saakohan tälle tehtyä jotain? Katsotaan. Mutta joo, rahalle olisi kova tarve. Tarve tosiaan. Meillä välineistöä löytyy. Me tarvittais kyllä ihan ensimmäisenä pyöräkuormaa ja millä saatais, tai kaivinkone, millä saatais toi maa-aines liikuteltua tänne. Tai tohon meidän isompaan Caterpillariin ja sitten sitä kautta tähän huuhdontavälineistöön, mutta meillähän ei nyt oo mitään, eikä meillä kyllä rahaakaan oo. Lähdetään tonne työkonekauppaan kattoo vähän hintoja ja mietitään, että mitä voimme tehdä. Täällä menee tämmönen vähän mutkaisempi tie, millähän tänne saa yhtään mitään tuotua, mitään työkoneita tai mitään. On niin pirun vaikea ajaa tämmöselläkin täällä. Kyllä on vissiin jossain täälläpä, ei hajuakaan. Katoin tuossa karttaa ja päätin, että ajetaan toista reittiä. Täältä ei kyllä päästä yhtään mihinkään. Jaa, nyt tullaan johonkin kylään. Täällä ei eilen käytykään. On täällä ihan ihmisiäkin ja liikennettä ja nyt pitäis vaan jonkinnäköinen työkonekauppa löytää. Olikohan se jossain täällä se meidän? Jaa, tuli toi sitten. Metsämaasto on aika paljon. Siinä olisi kyllä varmaan yksi tienestin aihe. Sekin oli aika keskellä metsää se meidän operaatiopäämaja. No niin, nyt aletaan. Tulee tänne perille. Päästään vähän kohta kattoon, että mitä me hankitaan. Täällä joku väittely menossa. Sä myyt mulle traktori, joka ei toimi. Chinese man. Okei. Mitä vittu? Tää on ostanut nyt sen traktori, joka ei toimi. Tää on selvästi myynyt sen. Huijannut. Joo. Elikkä pyöräkuormaa ja 40 Volvo. Siihen meillä ei tietenkään ole rahaa. 45. Tämähän olisi siisti.
Oho. Siihen kyllä saa hetken säästää. Tää sopisi siihen meidän isompaan Caterpillariin aika hyvin. Alennuksessa ei kyllä oo. Tästä tämmönen etukuorma. 57, 20 tonnia. Tosta puuttuis kyllä vähän. 65 tonnia. 20 tonnia ei ois kyllä paha hinta. Tuohon kyllä tarvitaan kauha myös. No se ei oo tonni. 21 000. Plus sitten polttoainerahaa. Joopa joo. Mitä nyt täällä on väittelyhenkilöt vaihtunut? Mitäs sinä oot myynyt tällä kertaa, vai ostanut? Eikö tää näyttää enemmän myyjältä? Oisko saanut vuokrattua? Tonnin maksais vuokrata. Niin, kauhaa ei voi vuokrata, sitä täytyy ostaa. No ei se ei ollut paljon. Ja. Ehkä nyt tehdään sillä tavalla, että vitsi kun lähtee huonosti käymään. Meillähän on tässä tällainen pickup-avolava, niin jos me katsotaan, että kun mulla moottorisaha on, että jos me kaadetaan pari puuta sieltä meidän tontilta, koetettaisiin myydä vähän puuta, että jos siitä saisi jotain, niin meidän ei tarvitsisi lähteä vuokraamaan, koska ne vuokrauskulut on aika korkeat. Tähän tämä väsää. Justiis. No nyt on mutka. Hyvä, että en tullut 100 tähän. Tälle tielle varmaan jossain vaiheessa täytyy tehdä jotain. Tää on aivan hirveässä kunnossa. Täällä on tätä puuta meinaa sitten aika riittävästi meille, että... Luojan kiitos, meillä on se puskuvehjä, niin me saadaan tää tie tasotettua. Ei tässä on mitään järkeä. Ihan hirveä. Tääkin mäki on ihan ihmeet jaksaa mennä. Mä ammun ton tikan ihan justiin. Niin. Suunnitelmana... Otetaan tää vaikka. Voisin kolhia mun hienon pikapin. Elikkäs tarkoituksena olisi saada muutama tontsa rahaa. Sitä pyöräkuormaa ja vähän varten ja sitten vähän polttoainetta. Niin ei muuta kuin metsuri homma. Kannataanko suoraan auton päälle? No siihen se kaatui just kivasti. Ei muuten ikinä mahtuu tää kuusi tohon auton kyytiin. Kova ensin tikka, mitä mä oon ikinä tavannut. Tai en mä sitä oo kyllä vielä tavannut.
Niin siis miten on mahdollista, että tää koko puu mahtuu tänne? Tää on vielä täällä tää. Noin, nehän meni sinne kaikki oikein kivasti. Työkonemesta vieressä. Ei muuta kuin takaisin sinne vaan. Ui. Tää on pakko korjata tää tie. Löysin jotain mielenkiintoista. Aha. Local game and fish. No camping, okei. Okay. No ei sitten pystytetä leiriä. Oisin mä enää just pystyttänyt, no ei. Meillä on töitä. Hyvin kulkee pikappi tämmösen puulastin kanssa. 110 kilsaa tunnissa. Itse en lähtisi kyllä, tai minä en tässä ajan tätä. Jua. Kuka tähän on tämmösen mutkan tehnyt? Herra Jumala. Tuohon jää sitten ihan varmasti. Tuo tulee tallapohjassa, niin kuollaan aivan varmasti tohon joskus. No niin, täällä jossain pitäisi olla meidän sahana. Tuollahan se on. Do not enter. Mihinkään ei saa mennä. Pakkohan meidän tänne mennä. Terve. Ois puuta. Mihin lastataan? Viiksipete. Oi saakeli, juu ei. Kuka täällä on niinku pomo? Sinäkö olet pomo? Miksi täällä on kaikilla viikset? Noniin. Kiitos, kiitos, kiitos. 1081 penniä. Ei huono. Tosta puuttuu tonni. Kyllä pari lastia jos tehdään, niin kyllä se saatais pyöräkuormaa ja sitten vähän dieseliä. Sitten me saatais meidän kullan huuhdonta toimimaan. Ainakin hetkeksi. On kyllä hienot maisemat täällä. Tää silleen sut varovasti, ettei taas kuolla taas. Monta kertaa me ollaan kuoltu jo. Jees! Joo, kai mä jään, oho. Onks tänne jäänyt joku? Tänne on meille jäänyt oksaa. Voi ei. Lähden nyt käymään, saatana. Saadaanko me oksaa mitenkään asennettua? Oho. Tulee vähän laiton kuormaylitys. Joo. Mutta joo, tämmönen operaatio meillä olisi tiedossa, että mä jään tänne nyt seuraavaan kertaan vähän kaataan puuta ja joo. Me näemme ensi kerralla. Moro.